Dodi, aloitellaan. Mitäs täällä ois meille? Speak with Amit. Meet Sebastian by Overlook. Mennään kattoo Sebuun vaikka. Mennäs. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Justiinsa, se on noinkin kaukana. Käydäs kattoo toi toinen juttu sittenkin. No, tosta. Ei ihan vielä jaksa mennä ihan heti noin pitkälle. You know, it does help to look at everyone. You scoundrel! I do not pay for all your small things to be removed from the house of Hades. Speak with Amit, joo. Kukas tää Amitti oli? Taas muistan näitä henkilöitä tässä pelissä. Hetki taas vierähtänyt, kun näitäkin pelannut. Hello there. Perhaps you can help me. You think Gareth Weasley would be better at transfiguration? Aina hirveitä oletuksia, että mä voisin auttaa. Eikä joo tänne näin. On kyllä niin sokkeloinen koulu, et huhhuh. Joskus pitää miettiäkin, että miten mä oon selvinnyt näinkin pitkälti tässä pelissä. Onneksi on toi navigaattori. Dodi. Hello there. Ohan tää. Aikamoinen näkö. Näin talvimaisemissa. Noniin, sulla oli tää asia. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. Well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Let's head to the mine. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Aivan. Nös, ei se tuu sinne. Revelio. Kun mä mietin, että ihan kun mä olin nähnyt jonkun tommosen. Se on sinne tulossa. Ja mistä sitä tietää? Voihan se oikeastaan tullakin, mut epäilyttää vaan, kun se sanoo, että hetki menee. Tuossa olisi ollut muuten tommonen perhosjuttukin. Pitää muistaa, että se on siellä.
Joo, ei nyt siihen kiumi. Joo. Pääsisikö sinne jotenkin niinku nopeammin? Ei oikeastaan. Toihan ei oo... Joo, tuohon vaan pystyy set waypoint. No, päästään lentämään. Ei kun mistä nappulasta. No mennään sit sillä. Ajattelin, että tuolla jutulla olisi ollut hienompaa. Taitaa olla. Mikäs noitten nimi oli Suomessa? Nyt oli hippogriffineitä. Oliko se vaan hippogriffineitä? Vai oliko niillä joku oma nimitys? Anne is getting worse. If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Joo. Kyllä mä suakin on tulossa kuule morot täällä huoli. Mä menen vaan tänne helvetin pitkälle. Jos ei haittaa. Onko se ton vuoren takana vai onko se tossa? Onko se niinku tossa vähän niinku, että katsotaanko me sitä tällä hetkellä? Kyllä minusta vähän tuntuu, että se on vuoren takana. Se jotenkin näyttää, että se on niin pitkään matka. Itse asiassa taitaa ollakin tossa. Se missään takana on. Missään takana välttämättä olekaan. Mikäs se leirintäalue tossa on? Onko siellä kenties vihollisia? Ei ainakaan äkkiseltä näytä olevan. Ei nyt olevan ketään. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Ei mennyt merlineitä. Meni niitä merlineitä myöhemmin. Nyt me vedetään näitä. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. But I had no choice. You have expected. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards.
What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Okay. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Okay, kyllä sir, Lord se Gok. olisi sitä se kunnon. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Okay. Amit and I can do this. I will await your return. Eli ei saa nähdä. I shall see you No niin, soon. näähän on helppoja tehtäviä, nää tämmöset. Se ei tarvii koskaan näkyä kellekään. Näähän menee aina niin päin vittua kun ollaan aivan. No ei kai. The door is looking at us. Oh, that you mean. Yes, of course. Rudy. Yritetään vetää tää tällä hiljais. Niinku mahdollisimman sneakisti kuollaan ja So voi. rarely prepare one for reality. A real goblin mine. Wow. It's even grander than I had expected. Jännä, että täällä on tämmöstä niinku vihreät kasvillisuutta, kun miettii, että ulkona on niin kylmä, mutta tää on velhomaailma. Revelio. Ei ainakaan heti näy I vihollisia. cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this letter. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Mitäs tää niinku sellainen tää toimii tää hieno homma. Mä tiedän, että sua jännittää hissit. Rauhassa hyvä. Revelio. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Okei. Okei. Tota ei siis välttämättä tarvinnut edes tehdäkään.
I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Ei kyllä se kerkisi. Revelia. No mä mietinkin, että ihan mä sen kuulin. Hamid, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. Onko? Have I? Watch your step round here. Ranrock sensing device. Mulla on ihan verta. You don't know who you're playing with! That was a little more than I'm used to. I'll get us through this safely, Hamid. You have my word. Kyllä mä sinne kohta pääsen. Se ei mennyt nyt silleen mitä mä ajattelin. Mut milloin se näissä peleissä meneekö? We're being watched by a door. Ei. Mä ajattelin, kun se näytti ihan tikkailta toi. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Täällä mitä? Hei, sun ei tarvii seurata niinku mua niinku lähellä. Mä tiedän, että sua jännittää ja näin, mutta minäkin tarvitsen tilaa. Mitä mä tein ees? Mut mitäs mä taas toi teki? En osaa yhtään semmoisen. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. No niin. Let's take a look around, Hamid. See if we can find any plans. Bound to No be plans fancy around here meillä on somewhere. tuolla ylhäällä. Ne on kaikki tuolla ylhäällä. Okei. Miten mukaan ei huomannut? No ihan hyvä vaan siis. Why is it grapple? No siis, tuo oli periaatteessa. Mä en tiedä, että se viimeinen kyllä tulee näkemään. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. here. Tiesin, että näin tapahtuu. Olisiko täällä jotain kivaa meillä? Oh. Hei Amit, sun ei tarvitse taas seurata mua, että kun
Amitti seuraa lähempää kuin oma varjo, niin kompastuu kohta siihen. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-handed. Olen nyt pakko tästä, että lähteekö se sitten jotenkin kiehumaan. Revelio. Joo. Ei oo vissiin mitään muuta. Ei ainakaan yhtäkkiä näytä olevan. Mitä schematicsi? If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? En tiedä, mennään eteenpäin, niin selvitetään sekin asia. Nyt kun näitä on näin paljon, niin tää tulee onnistumaan todella hyvin. Heti melkein ensimmäinen kaveri näkee. Se on vaan meiltäkin. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me easy round. What was that? I feel as though I'm not alone. Ei oo. Kyllä te ootte yksin. Ootte. Not your best. Ai sä olit siellä, no. You are postponing the inevitable. Release me! No, sä oot. Does Hogwarts teach you nothing about it? You're making this too easy. Kuoli. Helvetti kun. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more Huomaa complex taas, than I had kun expected. joku on pelannut vähän liian vähän sen taas pede. Vaikka just eilen pelattiin, mutta joo. Niin tonne ylös vai? Revelio. Katsotaan tästä alhaalta eka, että siinäkin heti on.
Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever Eikö it siinä is. lue, jos se... Siinä on piirustus. Mitäs toi tekee? Ihan. Onks tää joku salareitti? Ei kun tänne pitää... Aivan. Tonne siis pitää mennä. Ei sit ihan vielä mennä sinne. Voin katsoa mitä muuta täällä on. No, tuosta ei pääse. Hei, nyt on siisti. Minnes me nyt päästään? Toiselle puolelle. Kuka olisi arvannut? Kuka olisi arvannut, että me päästään tuota pitkin niin toiselle puolelle? Ai tää, okei. Paljon ei innoissa, että tää on joku hienokin paikka. Jos toi vie oikeaan suuntaan, niin minne toi vie? Väärää suuntaan tietenkin. Ei minnekään. Okei. Onkos kaikki haettu? No kaikki ainakin täältä alueelta. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Nehän oli ne yhdet tossa sellainen siinä elokuvassa. Ne taisi olla tossa tavarassa vähän jumissa. Joo. Mekö siinä eteenpäin? Olisi pitänyt ottaa toi disillusionment. Don't wish to be seen, do we? Hei, päätäs nyt mihin suuntaan sä haluat mennä. Someone else's direction if you don't mind. Why am I always on patrol? Okei, ei tietää. Beautiful.
Truly. You call that spell? You are terribly out there. See that? I won't rest. Drag this out longer than necessary. I missed it. Defender. Stop it. I won't rest. Dead. Rather unwise coming back this way. Let's Ai get se this over. jäi sutimaan sinne. No se on hyvä homma. I will have I will have. How many of them are there? That should be the last of Ei them, kauhean Armit. paljon. Ai sen ois voinut hiippailla, jos vaan mennyt tuolta oikeita kautta. Mä luulin, että se on semmonen, että sitä ei saa millään. Sitä ei saa millään, niin hiivittyä. Rebellion. Tässä ei ollut mitään semmoista, mitä sen olisi tarvinnut lukea. Yes, of course. Ei toi pitää olla päällä aika. Mutta mitäs täällä siis on? This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Okei. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Sitten se Lodgok on kumminkin joku niinku näitten se kuvakoe. Avaako se tän? Ei. Tai sillä että se kertoo mitä me ollaan löydetty. Ja se vasta on okei. There must be a quicker way out of here than Joo, retracing our steps. Ei, kun... Täällä on tämmönen paikka, jos me ei olla käyty. Unidentified face item. Rebellion. Joo. Eiköhän me nyt voida lähteä. Hei nyt se... I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Okei. Mut miksikäs toi ois ollut silleen, että se ei ois oikeesti osannut sitä kieltä ja se ois ollut vaan silleen, että ei kun mä halusin vaan mukaan. Oisko tämä? Se on liian vaikea lukko meikäläisellä. Eikä siinä. Kaikki moonstoneit mukaan. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Eli tonne pitäis mennä.
Tämä game. Ei kun niin, toi oli se, joo. Mä luulen, että meidän pitää mennä sillä hissillä vielä jonnekin. Aivan. Nyt täällä on joku oottamassa meitä. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Justis. Without further ado, adieu. Teepä sä niin mä menen puhumaan tällä yhdellä järkeen. Eiku siis. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be Mutta eikö me searching for the olla yksi semmonen repositories. enormous drilli nähty? Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl.
It's all gobbledygook. Hei, tässä on muuten hyvin niin 2 tämmöstä trailia tai tommosta haastetta. Käydään sitä alempaa tekemässä. Ensin. Could it be a Merlin trial? Kyllä. Liittyykö tuo junavauva jotenkin siihen? Okei. Okay. Mitäs täältä? Okei. Okay. Tonne pitää mennä. 1 paikka ainakin. No. Voi helvetti. Ei sinne pääsisi sillä mitä ajattelen. Ja missäs noita muita on? Mikä toi on? Revelio. Eli se meni viikoksi. Mene. Revelio. En minä noita näe. Missä se ois? Tuossa on toi 1. Voitais tää nyt tämän katsoa, kun ne joku on mennyt piilottamaan näitä. Jos tää on vähän tämmönen epätasainen maasta, niin pitää vähän miettiä miten noita... Revelio. Miten noitten kanssa pitää... No joo, otan. Osuithan siihen. Tossa on noin 2. Mitä mie missään? Todennäköisesti jotain semmoista. Jaa. Revelio. Liittyykö tää jotenkin tähän? Eli tää oli jotain ihan siis, tää oli jotain muuta. Okei. Hyvä tietää. Mutta mikä juttu näillä on? Tai siis mä tiedän mikä juttu on, mutta kun... Ei löydy sitä viimeistä. Joo, hei. Vituiks menee? Oisko se tuolla alempaan? Ei mene nyt vaan sinne. Ei se tässäkään ole. Kun mulla vähän tuli sillä, että... Ei tuu toimimaan. Eikä kun... Joo, ei. Mutta olisiko se näin kaukana? Ei tuolla, hei katos.
Mitenköhän mä nää niinku sitten kerkeen? Täällä oli piilotettuna. Näitä voisi olla 3. No, testaa. En mä tunne, et koskaan kerkeämään näin. Mitäs tää nyt kannattaisi tehdä? Yllättäisikö se tästä? Yllättää. Ei kun ei yllättänytkään muuta. Tee kompatrolli, mutta nyt kato mennään vaan. Voi vittu. Tässä on joku niksi, mutta mä en nyt taju sitä. Olisiko se... Joo, hei, nyt kaveri, nyt vaan nouset pystyy. Ylettyisikö se tosta? No niin. No kyllä se nyt aika vaikea oli, kun... No siis ei se nyt sinällään ollut. Piti vaan niinku käyttää taas aivoja taas. Niitä juttuja, mitä mulla ei ole. Ja sitten täällä oli lisää näitä, mitä silotuljetus tossa oli. Finder egg. I know what that means. Merlin trial. Mutta mitä se pitää sisällään? On toinen asia. Tuo. Okei, pallo. Ja se pallo pitää saada jonnekin... Tonne, okei. Indiana Jones. I should investigate. Se menee sen itsestään jo. Ja noin.
Merlinsin rajalla. Ei se kato, ei se tiedä musta. No niin, sitä minäkin. Se musta mitään tiennyt. Terve. Sä oot ollut täällä vaikka kuinka pitkään yksinäs. No peace target. There is peace. Why can't I? No ei sitten. Tehdään siitä vuohenlihaa. Vai mikä pässi tuo onkaan? Eikö täällä ollut mitään muuta kuin tommonen tosi huonolaatuinen hattu? Ei näytä olevan muuta. Jännä. Mut käydään siellä. Sillä oli se yhdellä se on se tehtävä siellä. Tota ei tarvi välttämättä. Mut hei, tuossa olisi taas tommonen Merlinin teräjällä. Vai kävisikö sitä sittenkään? Tehdään noit tehtäviä. Käydään noin joskus vaikka joku ihan oma striimi tekemässä. Not enough space. No sitä minäkin, että kyllä nyt sitä paikkaa on. Mä en koskaan oo oikein oppinut että miten toi oikeesti lähtee, kun mä vaan painelen kaikkia nappuloita ja sit se yhtäkkiä vaan lähtee nousemaan sillä, että näin tai näin. Näin se lähtee. Mun kannattais vissiin pistää se questi niin merkatuksi. Shadowinta. Imperio, hei. Käydään sittenkin tuolla. Haluan noita loitsuja enemmän. Vaikka onkin toinen onkin tommonen niinku vähän tärkeämpä tehtävä, mutta mikään ei ole tärkeämpää kuin tämä. Mä haluan sen Avadekidavran niin joskus. Sebastian at Catacombs. Mitäs se Sepu siellä tekee? Hei, voinko mä nyt vaan lentää tänne Sepulle? Se on tärkeää asiaa mulle. Ei ai niin, mitäs tää laskeutukaan? Nyt menee hippogriffinen nisku. No need to race now, my friend. Takaisin pussiin. It's rather dark in there. Never stopped me before. No, mä en... Siis tää metsä vai? Eihän tää nyt mitään pimeetä. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them.
So I must Hyvä, kun assume toi it's ohjaa still vaan here. pisää, kun ne As I taistelee mentioned tuolla earlier, vähän this matkan relic päässä. grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't, I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Catacombs. Ai, sinne pitää mennä ihan näin. Find the relic. I'm sure that foul smell is the scent of success. Let's Try go not to and lose your find nerve it. just yet. Miksi mä valitsin tän tehtävän? Pysäytä. Hei peli, miksi? Miksi? Toi on vähän turha. At least now we know we're not alone in here. Hyi saatana. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be reset free. Spiders aren't insects. Don't start. Hyi. Confringo! We're here for a reason. I'd say opening them all is just... This room is smaller than it looks. Mitä täällä tapahtuu, kun mä en edes paina mitään? Räjähtelee vaan. Joo. Mä uskoisin, että tänne suuntaan. Okei, noi on rottia. No nyt saatana hämää. Confringo! Bombarda! Peli nyt perkele. Hyi helvetti. Hei, mä halusin pelata tätä ihan normaalisti, mutta vittu kun mä pitää melkein laittaa jotkut satana. Okei. Se pesteen tehdäkselle, että sä voisit hoitaa noin mun puolesta. Mä voisit antaa sulle jonkun karkkirahan tai jotain. Et ois huomioimatta tästä hommasta. Okei, eli se pitää olla toi. Mä tiedän, siellä on se arachnofobia juttu, mutta me ei nyt lyhistetä niin alas. Mä yritän pelata sitä peliä ilman, että mä käytän sitä. Joskus välillä tuntuu, kun pelaan näitä pelejä, että se jää yritykseksi vaan. Kumpaan semmoinen suunta, minne... Toi on minusta niinku, että me tehdään tehtävää eteenpäin. Tää on varmaan, että täällä on jotain... Watch your step. I nearly slipped there. Hei nyt vitun peli. Tää on satana 12-vuotiaalle tehty.
Miten All edes this talomeren grass, jäytettiin, kun it no longer kirves feels like a kivi. tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Confringo! Näin siellä ei ollut mitään. Ei olipas. Hyi. Mä en mitenkään osannut ottaa näitä yhteen. Mä haluan sen loitsun. Sen takia mä tulinkin tänne. Se on mun pieni tavoite ollut tässä koko pelin ajan ja nyt mä saan ne kaikki jutut. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile Tää on of joku bones. taisteluareena vai mitä? Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Tää on jo uis. Peli nyt ihan oikeasti. Hei. Hyi saatana. There's something here I noticed. Okei. Ehkä mä vielä kestän. What did you find? Lukema. Looks like part of a student's diary. Hyi. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It Älä does jätä mention mua. something else. Please. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Nyt haluan lähteä tästä jutusta pois. There's more to this than even I imagined. Look, Okei. bones stacked oddly on either side Mä of en this tommosta archway. halua avata. Leave no stone unturned. Or, in this case, Pitää no avata gun. sen on nyt pääkalloin. We can find a way through. Mites tää toimikaan? Revelio. Did you hear that? We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Sitä pitää tuolla kattoo mitä uskaltaa niin avata ja mitä ei. Revelio. Guardian Leviosa. Ai niin, tää oli tämmönen juttu, joo. Nyt mä alan vähän sen muistelemaan. Missäs niitä oli muualla tässä? Guardian Leviosa. Mä tiedän mitä se muodostaa kohta. Guardian Leviosa. Siinä tulee tommonen ovi. Homma. You've done it! I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Nice. Ja mä tiedän jo. Nyt tosta. Oi saatana.
Voitteko tää vaikka spawnaantua, että ei tarvi kipittää niitä seinää pitkin? Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Okay. Joo, itellä on todellakin se hämähäkeille ehdoton no-no. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot Saattaa at olla stake. syynä se, että You have an on ability that evidently no one's seen for semmoinen asia kuin centuries. arachnofobia. Focus your wand movement. It's not an Mitä? easy spell Eiku to niin on master. se loitsu, joo. Olen mukana. Start. Ei, nyt se meni ihan päin helvetti. Sehän takia. Hieman ruosteessa olin, kun There we go. Something troubling ahead. eläjäksi. Älkää nyt vielä tulko, kun mä nyt äkkiä sain nää jutut. Mitäs se tekee? Temporarily forces enemies to fight as if they were your companion while under your control. Take... eli joo. Pitää se vaikka tohon. Ja sitten tehdään semmonen hieno juttu kun toi ton. Eikö nyt oli väärä ase? Toihan itse asiassa toimii tosi hyvin. Okei. Onks mulla on vielä toi punainen juttu? Ei kai täällä enää ketään. Toivottavasti ei. Hyi saatana. Miks toi on noin iso? Eihän tonne ei oo pakko mennä vai mitä? Mennään tänne. Tää on paljon mukavamman näköinen paikka. Another barricade. Considering how well you did on the Tonne last one, yhteen this should be a paikkaan ei cinch. kyllä mennä. How Ainakaan. gracious of you. I Sinne try. mennään vasta sit siinä vaiheessa, kun on ihan niinku... Ihan pakko. That works. Keep going. Hyi saatana, hei peli. Sun pitää antaa saatana varoitusta jotain. Sun pitää laittaa oikein semmonen helvetin iso teksti, että älä saatana avaa tota ovea ainakaan. Mene nyt helvettiin. Tommosen laatikko on paljon kivempaa. Miten sä oot vielä hengissä? Niin, se on kyllä totta. On se kyllä jotenkin joo totta. Hyi saatana, kun se katos tolle, mä katsoin, että vieläkö se siitä nousee, mut ei. Eikö ei dependo, ku... Mikä se on toi? Missäs noita luurankoja on lisää? Revelio. Ja mielellään semmoista asioita takaa, missä ei oo mitään hämähäkkejä. Eikö ku... Jaa. Mitäs mä sinut saan auki? Revelio.
vai onko ne vastakkain? Ei kun mitä? Sitä on yhtäkkiä auki. Mä en ymmärrä miten se toimii. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. No se toi laatikko saa olla. Nää käyttää vähän pompa. Totta. Find the relic. I see why Slytherin's students are so entranced with this place. No kun nää isot alueet on aina vähän semmosia, että niinku... Tämä on melkein silmänkin. No niinpä tietenkin. Vähän arvelin. Hei, voitteko vaikka spawnata sillä lailla, ettei mun tarvi kattoo, kun te roikutte sieltä katosta. Voi. Joku helvetin iso kenkä tai tossu tai muu vastaan. Aha. Jos sanois mä oisin tässä velhoko... Hyi helvetti. Mä oisin tässä velhokoulussa nyt. Ai vittu vielä isompi. Ihanaa, ihanaa, ihanaa. Ei miksi? Ei please näin paljon. Jompakumpa tästä nyt lähtee. Ei tarvitse tulla semmonen näytellä. Kuolenkin sen takia. No, tietää ainakin, että kuka näkee tänään painajaisiin. Niinku ihan oikeesti hyvin vittu, kun mulla on... Hyi helvetti, kun menee viluväreitä. Ei saatana. No kuoletko sinäkin joskus? Mitä susta on? Sinne meni. Oliks mä näin tosta kartasta, jos nää hengissä? Saatana, tuu tänne ainakaan. Ai siihen tuli jo 3. Mä pidin toista silmää kiinni, ettei mun tarvitse tuijottaa sua. Niin sä oot ihan saatana ruma, voit kuolla. No äläpä. Hyi helvetti. Nyt ihan oikeesti. Ei enempää. Hyhy. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Onks tässä jotain kääröä? Aha. Tää on vähän erilaisen näköinen ikäkalusta. No, meni jo vähän jännäksi. Sebastian, the relic. Sebastian. Relikki, hyvä. Could it be? Onks sulla paha olo? Mä tiedän, että toi oli aika vaikea taistelu. The note and rendition of the relic. Ja näytti, että Sebastianilta on tulossa jotain I ylöspäin. can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the toi dark tommonen sacrifice ihme required to kuiskaaminen tai realize the relic's potential? I have no idea. Onks toi sitä But we're here for the käärmekkiä? relic. Believe the relic alone.
We I'm need willing that to really. ignore what Mä the en tuu journal tänne says. We're uudestaan taking the saatana. relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake. I'm taking it. Ei Let's get Anne's to sakes. Feldcroft. Vaan ihan siis sen takia, ettei tänne tarvii enää I must uudestaan keep this tulla. relic secret. Especially from my uncle. Nyt sitä kuiskaamista ei kuulu enää. Leave the catacombs. No se on taas paperilla hyvä, niinku tosi helppoa ja mukavaa, mutta... Kuka vittu sinä olet? Is that ominous? Ja miten tää sokea poika nyt vittu seuraa meitä ihan joka paikkaan? Tää on Sounds ihan we kept hearing. naurettava. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. Ai, aloittaks te nyt tappale? Okei. Kiva juttu. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done Good. his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Very well, let's talk with Sebastian. Mä oon Sebun puolella. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperium? Never mind. Yes, that is Perselis what I'm suggesting. That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it, Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Kiitos seuraamisesta. Mitä se... Hetkon... Mitä se sille teki? Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Eiku Sebastian, come on. What did you do? Imperium. Good. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we need to go. Sebastian mennään nyt ennen kuin ne hämähäkit tulee ja syö. Ei toi Ominis niin tärkeä hahmo. Onko se vielä venä? Hyi saatana, kattokaa tonne. Jos joku kysyisi, että mikä on sun painajainen, niin mä ottaisin tästä klipin ja näyttäisin sen sille. Did we do the wrong thing? You need the relic. Onneksi sinne ei nyt tarvi I mennä. know. But not like this. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperio on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. Revenge. I do, but... I've taken full responsibility. You have my word. En tiedä miten toi toimii. We've always looked out for each other, Ominous and I. I hope he knows that hasn't changed. The games are going well, thank you asking. Minne toi... Guardian Leviosa. Joo. Tänne. Mä luulen, että tää oli joku semmonen... Hetkonen nyt. Mä vähän osasin omaa nilkkaa, koska mä en pääse nyt sinne. Vai pääsinkö? Ei. Ei mitään. Tossa.
Finding a chest in an inconspicuous loft. Manor tyy, jotain tauluja. Ai niinku tää oli tämmönen, täältä piti niinku oikeesti poistua. Kerkäsi How long did the unohtua. spell last? How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb, just as we did. He'll be all right, Sebastian. He'll be alright, ja sitten sit me mennään silleen, että missäkään se on ollut, ja sitten me mennään tonne takaisin, ja sit se on niin pistetty semmoseen, miksi niitä kutsutaan, mitä niinku, kun ne on semmosessa pussissa tai semmosessa, mihin ne hämähäkityy, ne se pistää ruokansa. Tai kaikissa noissa elokuvissa ja sarjoissa, en tiedä, pistääkö se niinku oikeesti niitä sillain, mut niin. Ai, täällä ei saa lentää, miksi? Eiku ei niin oo, niin. Kun Sebastian seuraa meitä, se ei osaa lentää, niin joo. When Te we get to varmasti osais. Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. Okei. Okay. Onks täällä joku tulipalo, joku hirveä, niin kun on savut? This isn't good. What is it? Mä vähän katoinkin Over there, sama. by the hamlet. Defend Feldcroft's in trouble. Feldcroft. They're under attack. Let's hurry. Aha. Oh, kaikki. Väärä tyyppi. Oho. Väärä tyyppi taas. No, se nyt se. Se oli väärä tyyppi taas. Se ei nyt sillai haitannut. Eiku älä sitä pariksen pelätintä nyt. Pitäis vaihtaa toi juttu taas. They'll retreat. We'll make them Niinpä. No auttakaa nyt sitä. Vaikka toi Annie ois vaan niin noussut ja potkassut tämmöstä kääpiötä päähän, niin vetänyt semmosen kunnon kurkipotku. Se tappoi itsensä. No niin. Boy! What have you done? saved No. my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far. Kumpi on Sebastian. parempaa se, että se Stay Örkki away from kuolee her. vai toi, että toi sen sisko kuolee? From all of us. Se on jännä, että aina ne ei koskaan niinku
kiitollisia porukka silleen, että What hei, did my et uncle kiitos, että sä expect me to pelastit do? ton The tytön. Imperious curse saved Eikä vaan Anne's silleen, life. That goblin was going to kill her. se Ankul oli siellä silleen, että jes, nyt se kuolee. You did right thing. It may have been the wrong choice. No, You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Miksi mun pitää puhua silleen, eikö se on vaan silleen... Hei. Mä tiedän, että sä oot Pardon me, vähän... Mr. Sallow? What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian saved his... Niin. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior understand at he all would, tells would me have killed everything his I need sister? to know. You are as guilty as he is. Mut ei se ymmärrä. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft. Se oli siellä jossain nowhere kiven near takaan Anne. katsomassa ja innoissaan, että nyt se Unforgivable tapahtuu. Nyt curses pääsee are so eroon. named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, Sillä oli if siellä either of you poppari uses dark magic, kulho jo I will kourassa ja notify sitten the oli vaan silleen, että nyt se headmaster tapahtuu. immediately. Nyt mä pääsen näistä eroon. Why, Sebastian? Se vähän rahaakin. No, sä oot ihan hyvä, mutta mulla on niin vielä se niin Rebellion. itemeitä, joita pitäis käydä niin katsomassa. Pääseekö mä tonne jotenkin fiksusti? Oho. No, ei kerrota kellekään. Se oli tolleen, kun me päästiin. Eiku No kun se ovi näytti, että se näytti siltä, että sitä ei pysty työntämään auki, mutta... Kyllähän sitä sitten pystyy. Onks täällä mitään muuta tärkeää? Ei todennäköisesti. Onpas jotenkin niinku ahtaan tuntuin tää kämppä. Sillä niinku ihan siistin näköinen ei oo, mutta jotenkin niinku tosi semmonen... No ainakin takka lämmittää. No niin, totta kai. Pitäisi nyt pelastusrahat ottaa. Eikös toi tuli kannattais sammuttaa? No, eipähän oo mun kämppä. Vakuutusko? Ei tässä tämmöisessä maailmassa varmaan mitään What do we vakuutuksia. have here? A demiguise. Missä? Rebellion. Eikö se oo tuolla sisällä tietenkin? Miksi sun piti sanoa noin? Nyt mä haluun sinne, mutta kun mä en pääse sinne. Kuinkas pitkälle mun pitää mennä? Undercroft, eli se on sinne ihan helvetin pitkälle. Otetaan tää. Se on niinku hauska, kun mä en oo koskaan oppinut miten tää lennetään. Mä vaan painan kaikkia nappuloita, niin sitten jossain vaiheessa mä painan sitä oikeat nappulaa, miten tää lentää. Hauska. Kun se luuta on vaan helppoa, että se vaan heittää se siihen jalkojen väliin ja sit lähtee. Okei, toi kuulosti kyllä niin väärältä kuin olla ja voi, mutta antaa olla. No, tietenkin. Kuulosti kyllä jo vähän ehkä liian väärältä, mutta ei ajatella sitä sillä. Eiku ylöspäin. Haivit, miksi sä meet tolleen vähän alaviista? No niin kauan kun sä et murra sun niskoja, niin kaikki on hyvin.
Onneksi on olemassa reparo. Jos niskat vähän taittuu, niin sit vaan korjaus aloitsuu päälle. Voisin sinne päässyt tietenkin nopeammin ja fast travelläämällä, mutta tää on paljon hienompaa. In the Undercroft, okei. Okay. Mä luulen, että meidän pitää puhua siitä Undercroftista, mutta mennään juttelemaan sen sisällä. Sitten tää laskeutuminen tällä hevosella on aina vähän sillä, että se on mitä on vähän niinku. Pää edellä syöksyy alaspäin, silleen mä oon aina oppinut tän. Noin. Ja takaisin puski. Puskiiko siis takaisin pussi? Mutta eikös meillä on muuten... Joo. We have one more to go. Ja sit meillä on joka ikinen loitsu tässä pelissä. Se on ollut meikäläisellä vähän semmonen pikku tavoite. Niinku tonnehan mun pitää mennä. Mut mä haluaisin nyt träkätä sitä niinku... Mitä helvettiä. Seurataan tätä. Katsotaan minne me päästään. Tää on kyllä niin sokkeloinen tää koulu, että vaikka mä oon pelannut tätä niin jonkun aika kauan jo, niin mä en oo vieläkään ymmärtänyt tätä koulua. Hei, onks täällä, missä täällä on se tyyppi? Se on aina tässä. Sen pitäisi olla, jos se on aina kun mä juoksen tästä ohi. Kato. Practically competing with Imelda to see who's a more infuriating know-it-all. Toi on aina paras, kun tosta kohtaa juoksee, niin toi aina valittaa siitä, että mä en kertonut sitä yhtä juttua sille. Parasta paskaa. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never... Ai Omnis. Sä selvisit. Sä et kelvannutkaan hämähäkin ruuaksi. Tänne meidän pieneen sellaiseen viinakellariin. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Onneksi on toi navigaattori tuolla. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Okay. What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought, she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian.
Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. Mä taidan kohta sen saadakin I'll send you an hour when I have news. Juu. Sen viimeisen sen loitsun. Sekin voi olla silleen, että mun pitää pelata peliäkään läpi, koska se on kumminkin se tappoloitsu. Se on kumminkin se tappoloitsu, niin se on vähän semmonen ikävämpä tapaus. Tai siis niinku sille, joka sen saa. Hei, meidän pitäisi muuten mennä tänne. Ja tonne. Kun meillä on niitä tavaroita, joita meidän pitäisi katsoa, että mitä ne on. Ja sit kurkataan nopeasti, mitä on paskaa ja mitä on semmoista, mitä me voidaan jättää. Gearit ja tosta. Noin voi myyä heti. Siistit lasit. Tota mä en saa aukikaan. Se ei haittaa, kun se on huonompaa. Ja noin menee myyntiin. Käydä siellä Hogsmeadella samalla. Nyt trävellätään tänne. Meidän muutenkin muistaakseni piti mennä tänne suuntaan. Only a hairy-hearted sod would cast an Find myself scurrying. Well, hello there. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. Okei, ihan hyvinhän näissä. Noniin. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Sharp eye for fashion, ja sit mulla on tämmöset niinku jostain pilailupuodista noi lasit. Mikäs siinä, jos joku ajattelee, että se on niinku muotia. Ei voi tietää, jos se vaikka tässä maailmassa on. Eihän sitäkään voi tietää. Jos jotkut vaikka ihailee tommosista liskolaseista. Meet Sebastian by the Overlook. No koko se Sebastian kyllä haluu niin jutella meikäläiselle. Onkohan siellä jotain salaisia niin fantasiat minuko eikä. Mitä semmoista. Sebastian on ihan hauska tyyppi. These rocks have seen better days. Niinpä. Täällä se on hautuumaalla. I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominous and the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it.
That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by random Striimin jälkeen etin jonkun nettikaupan, joka myy noita laseja I've no jostain. idea, but perhaps they're searching it, the way they did Brookwood Castle and Isidora's Manor. Kauppaa niitten How do we kanssa. want to handle this? Pitää olla melkeinpä joku maskipääsä. Perhaps we can avoid detection. Blows. No, yritetään taas We'll need to hitaasti. see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. No niin. Se on vähän niin kuin minä aina jossain Tarkovissa pelaan Jackin kanssa. Sanon vaan aina kaikille muille, että joo, menkää te ekana. Sitten kuuluu hirveätä räiskimistä, sit mä vaan käännyn toiseen suuntaan ja juoksen. There they are, up ahead. I'll let you lead. No witch or wizard will be spared. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Hei, ootko hiljaa, kun vaikka se ei näe meitä, niin kyllä se kuulee meidät, jos sä puhut siitä. Et sä nyt näe mua. Ihan kuule oman terveyden ja hyvinvoinnin kannalta sä et näe mua. Sitten sieltä tulee toinen. Toivottavasti on yksi enää. Kuinka pitkälle sä kävelet? No mitä sä nyt siellä märiset? Tuu tänne puhumaan, jos jotain asiaa. Sori, keskeytinkö tai jotain? Täällä on pannu purisemassa. Mitäköhän ne keittää? Pontikka. Ei kai ne nyt. Tämähän on 12-vuotiaille tää peli, ei ne voi nyt tehdä semmoista. Eihän ne nyt sellaista voi tehdä. Rebellion. Rebellion olisi muuten niinku oikeassa elämässä oikeasti tosi niinku hyödyllinen. Etsii jotain jostain, mistä nyt ikinä etsiikään, niin nyt vaan tommosella puunoksalla vähän heiluttelee ja huutelee rebelliota. Niin. Mä mietinkin, että mitä tommoista hakkausääntä mä kuulin, mutta jossakin toi. Tässä on joku laatikko vielä, mutta missä se on vaan? Siinä. Collection update, aha. Päästä otti vähän kiinni. Hei, pystyisikö täällä... Tää ei tuu koskaan toimimaan.
ei pelintekijät ole auta. Ei. Mä ajattelin, että olisiko pystynyt mennä tää alamäki tuolla vaunun It's going well. We make a good team. We do at that. Juu. Once again, we could fight our way through, or be discreet. You know which one I'd choose? Tappaa kaikki, joo. Hello, Seana. Ouch. No kun mulla on taas väärät aseet. Coming back this way. Let's try. Okei, se kuoli. No niin, hyvä. Se on vieläkin joku elossa. No, sä kyllä heittelet niitä ihan miten sattuu. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Kaihan toi jollekin psykopaatille vois voinut olla hauska. Mennä tommosiin vyötäröästi olevia jukkeleita hakkaamaan ihan täysillä. Vai se jollekin olla hauska. Missäs on toi chesti? Siinä. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. Et How oo nice. vittu tosissas. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. Sebastian, saat mun puolet mun kolikoista, jos menet sinne yksin ja hoidat kaikki, mä voin ottaa tässä. Ai helvetti, mä ajattelin, että niistä olisi päästy eroon. Kuule, sulle tulisi hyvin rahaa tekisit. Tekisit niinku 2 tonnia fyrkkaa sillä, että kävisit täällä aivan yksinäs. Miksi aina pitää olla? Mikä fiksaatio näihin hämähäkkeihin? Mä en tykkää tästä yhtään. Eiku okei, niin joo, tänne olisi, okei. Tänne olisi päässyt niinku hiippailemalla, niinku ihan oikeasti hiippailemalla. Mutta ei. No siinä on kuollut hämähäkki ainakin. Hei, älä nyt tule halaamaan siihen yhtään. Helvetti, kun mä tiedän, että täältä tulee jotain hämähäkkejä taas. Okei, noi on norminoit tyyppejä. For better or for worse, we're in. Väärä asia. Sinne. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see Accidents. why. Justiinsa. Sebastian enää valehtele. Tiedän mitä täällä on tapahtunut. Eikä mä kaikki tiedä mitä täällä on tapahtunut. Se ei oo ollut mitään accidenttiä se.
I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Ihana. Joo, ihan. Oi. Okei. Mitä sä teet? Se on ton R1 välillä, mä yritin vaan katsoa, mitä se tekee. Ei se vissiin tee mitään. Too many. They definitely think there's something here they want. Eiköhän täällä oo jotain semmoista, mitä ne haluaa. Siis silleen ne ei niinku pelkästään ajattele, että täällä olisi jotain semmoista. Mutta täällä vaan on jotain sellaista. Ihana, ihana. That ledge is awfully high. Any ideas? No näin. Näinhän siitä pääsee. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Joo. Okei, ne on vaan lepakot. Mut niistäkin voi tulla tauteja. Just tuntuu, että meidän pitää taistella niitä hämehäkkejäkin vastaan kohta. Should have thought to conjure stairs. Niin. Oida se voinut tulla tänne yksinkin. Noin ne sillat aina rakentuu. Uskokaa tai jälkeen. Kaikilla raksaukoilla on tämmönen oksa kädessä, siis ne on vaan reparo. Hyi saatana, mitä sä teit? Sebastian, nyt rauhoitu. Mihin sä edes menit siinä? Mä ajattelin, että se lähti karkuun tai jotain. Ihana. Se on jännä juttu aina sinne, kun sinne minne sä katot, niin sieltä sattumalta menee hämähäkkilauma. Juu, ei sitä ihanaa. No niin, nyt se on siitä ruudulta pois. Vittu sentään. Okei, se on kuollut. Ei ollutkaan. No miten helvetillä sä oot enää hengissä, saatana? Kuole! Noin. Kiitos. Ei tuu ikävä. Ei tuu ikävä, mutta tulee kylmiä väreitä aina kun teet vastaan taistele.
Tuossa on muuten tämmönen kuollut goblinikin. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. Miksi sun pitää kävellä? Mä en tykkää, kun sä kävelet, hei. Aha. Nyt sä vaan päätät juosta. Tässä on näitä... Oliko se taas S-ainattu mihinkään? No mä voin laittaa tonne sut. Kun sä oot vähän tämmönen hyödytön. Hyödytön muutenkin. Niin. Auttaaks tää jotenkin niin, että vissiin. Lumos. En oo kyllä koskaan testannut, että tekeekö noin niinku oikeastaan mitä. Ei sitä lumosta enää tarvi. No, vähän tommoset paskat hanskat. Noora, hyi helvetti, hei. Peli, sä, jotenkin minusta tuntuu, että niinku... Sä tiedät, että... Ei enempää, please. Toi yksikin on jo tarpeeksi paha. No tommoset ryömintätilat on aina pahoja. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. Joo. We have another fight on our hands. No okei, okay, no nyt goblinit, se ei oo paha. Such arrogance. Yksi kaveri siitä matkaa ja... Älä, mitä sä nyt makailet sun? Minä kuulen hämähäkkejä. Jos toi yksi hämähäkkiä ottais vaikka minua. Eihän se auta mitään. Miksi pitää olla tämmönen saatanen jättiläinen? Miksi ei tätä olla? Aijaa. Sehän on taas hyvin väistämishomma. Nyt yksi siitä edes. Joku koko ajan ammuskelee. Kyllä näihin taas tottuu, kun nää niinku omalla tavallaan.
tuonne ne helvetin hirveitä taistella. We certainly cleared the room. Kiitos. My Gryffindors get credit for bravery. We Slytherins are teeming with it. And we're much more fun to fight with. Älä, en nyt menis sanomaan. En nyt menis sanomaan sitäkään. Okei, taas tarvitaan tonne sitä laatikkoa, okei. We can have a look around in peace. No se kusempi. Se menee siitä piloille. Tein nyt varsinaisesti piloille, mutta... Eiku, minä unoin painaa sitä pois. Eiku, sinne ylös. Noin. Ylös, ylös. Missä se oli se viimeinen? Eiköhän se on tuossa. Wasn't expecting that. We should clear out these spiderwebs. Always seem to be in the way. Ai se meni piloille, okei. Eiku mitä? Ei. Okei, se onnistui siis. Se vaan avasi ton toisen oven. Mä luulin, että se avasi jotain tuolta ylhäältä. The world blood, joo. What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. Sekunde. Hei, ootas, jos sulla on joku hätänä, niin kerro If the vaan. led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the Keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. Yeah. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Use magic passageway. Eikö niin, toi on se. Mä mietinkin, että mikä juttu. Eikö, ai niin. No kun mä mietin tuossa yhdessä vaiheessa, että, niinku, että oliko tuossa joku puzzle, mutta joo, no ei ole noita It has to fit. fast travel-läyshommia. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. Ai jaa. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. No nyt sä oot kyllä Ranrock's taken over a huge mine in the surrounding area. Marrenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant?
Ei jaa, okei. No mä vasta on vähän myöhempään aloittanut tätä. Mulla ei oo ollut hirveämmin mitään bugeja tässä vielä. Ainakaan mitä mä muistaisin. Just that scroll. You're not thinking straight. Mulla meni hieman ohi, mutta sanotaan... Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. No sori, kun mulla meni vähän toi sun juttu soihin, kun ihan luin tossa. Se on vaikeeta niin kuunnella toista kieltä ja lukea toista kieltä. ei nyt millään pahalla, mutta kun vaikka... I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Suti. Joo, ovi silmien esti. Ja kun menin mainitsemaan jotain niistä. Eiku minne? Seurataan nyt tota navigaattoria. Tietää, että jonnekin. Eiku niin, map chamber. Joo. Ai jaa, okei. Mä ajattelin, että nyt se ruuttuu mulle ja se ei enää kerro sitä. Imagine solving a riddle that I mentioned and then not telling me the answer. Ole hiljaa ja syön nyt sun karkkees. Mutta tää on mun lempikohta tässä pelissä. Juosta ton aulan läpi, kun toi on vihainen, kun mä en oo kertonut, että miten ne peilit toimii. Joulukuusi. Tämmösenkin kerännyt hakea. No anteeksi. Ei ollut tarkoitus töniä. Oli se ehkä vähän tarkoitus. Meni väärään suuntaan. Mut onneksi sen pahasti. Tännehän ois voinut spawnatakin, mutta... En tiedä, että kummituskin voi olla tossuna, eikö mitä? Speak to the portrait of the Professor Niam. No niin. In the map chamber. Voitais vetää yksi tehtävä vielä ja... Welcome back. Kiitos. Hello, Professor. Yksi tehtävä voitais vielä ottaa. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the Jos headmaster's office? tommosia tauluja olisi niinku olemassa, jotka pystyis kuuntelemaan sua, niin eihän kukaan ostaisi tauluja. Would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Sitä mä oon there. miettinyt aina näissä taulutuissa, aina näissä elokuvissa kaikissa. Kun niillähän on toi tausta tossa, niin mä mietin, että pystyykö se niinku liikkuu tuolla niinku sillä, että pystyykö vaikka niinku...
Et niinku, onks niillä joku tietty alue, missä ne on? Esimerkiksi kun ton naisen takana on toi huone, niin pystyykö se olla vaan siellä? Vai pystyykö se niinku sitten liikkumaan siellä taulumaailmassa? En mä tiedä miksi sitä sanoo, mutta semmosessa taulumaailmassa, että niinku se pystyy jotenkin taulujen välillä liikkumaan. Mä oon vähän, sitä mä oon aina sillai pienesti miettinyt. Kun tässä pelissä ja sitten niissä elokuvissa on ollut aina niitä. Siinäkin on varmaan joku lore niinku sen takana, mutta kun sehän meni niin hyvin se lore-hommakin silloin, kun se kyseli niitä kysymyksiä tästä Harry Potterin maailman lore-hommasta, niin se meni kyllä niin täydellisesti multakin. Oliko se, että kaksi mä sain niinku ihan tuurilla oikein ja sitten kaikki muut meni päin helvettiin? Joo, ei eli. Okei. Ne olis kyllä hyvät niinku tommoset tai niinku siis tolleen niinku... En mä nyt tiedä ilmaisista, mutta niinku siis hyvä tommonen niinku... valvontakamera-järjestelmäkin. Ilman niinku, no ilman sähköä toimivia. Speak to Professor Vicky in his office. Mennääs juttele. Kissa laitettu terrariin. Se on musta kissa. Mustat kissat ottaa huono onni. Mitäs näin nyt tekee? Ei ne koskaan noita juttuja muuta. Tai siis kyllä ne niinku muuttaa, mutta ne kierrättää niitä samoja juttuja. Olisiko taas se tyttö tässä huutamassa? Mihin se on mennyt sen karkkikulhensakaan? En mä tiedä. Kohta kuuluu imagine. Se on muutenkin ollut niin vihainen, että se ei oo niinku koko sen pelin aikana, tai niinku tän pelin aikaa, mitä mä oon tätä pelannut, niin se ei oo edes liikkunut tästä alueeltakaan. Ja niin. Se vois olla. Tää paikka on jotenkin alkanut niinku käymään tutuksi, kun täällä koko ajan pitää rampata, mutta niinku noin muut alueet on vähän sellainen, että ne on vielä hieman hakusessa. Mitäs sä täällä tanssit? I hope I look... Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible.
All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Okay. Viskipullo. Mä tiedän. Se ensimmäinen toi shotti aina vähän vaikuttaa. Ja sitten ensimmäinen viinapaukku ja sitten minusta tulikin I won't forget that taste anytime soon. aikuinen. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Niin miettikääs nyt, jos se tulisi se Professor Black tässä käytävällä vastaan silleen, että... Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Menikö se tässä Professor Vicky just äsken tässä mun takaa? Joo. Very well, sir. Nytkö se jo jääkin? And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather... Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Toi Vicky on vaan silleen, että älä nyt perkele mennyt jäämään kiinni. No niin. I speak to Madame Kokava. Greetings! I mean, out of my way, children! Headmaster, here, what could you want? Hei, nyt helvetti ominis. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madame Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you.
I could remind the right. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Chewing with your mouth open? Where are your manners? Learn password from Scrope. Joo, oli se tänne päin. Did you get your bit of root from Pippins, or did you pick it yourself? Olihan se. Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, a word, please. Ei helvetti. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Hirveetä kolina ja kilina. Well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. His handling is ministry matters. And I don't miss him. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never... I ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master sees what all... Screw! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. You dare question me. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's... Don't do it there. It's purebloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. No, obviously. Ei kauhean Of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now,
Off with you! Se oli minä, joka röyhtäisi. Mä luulen, että se oli se. I best get out of sight. Mä ajattelin, että mulla oli oikeesti kiire. Aivan. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Okay. Luntakin 100. Access Headmaster's Office. Tehdään tää homma vielä ja sit voitais pistää pillit pussiin. Tuossa olisi ollut muuta taas noita tommosia ovia, mutta en mä nyt enää jaksa kääntyä takaisinpäin. Se olisi muuten hauskaa, tää peli olisi hauskaa, jos niinku pitäis tietää niinku ulkoa, missä noi on noi kaikki paikat. Revelio. Tai silleen, että niitä pitäisi lähteä ihan etsimään. Tulisi kyllä pitkä peli. Hetkinen, minkä ohi mä menin? Kato, tämmönen salahuone. Joka näytti vähän siltä, että ei välttämättä jaksa. Gargoyle. That's where I need to speak the password. Revelio. Eli tähän. Whisper password, okei. Choose your pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Eiköhän niillä oo. Ainakin semmonen oma juttunsa. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. No. Has this been under the headmaster's nose all this time? Cure for boils. Okei. Eikö se toi ylempä? That must be the pedestal. Ai sinne. Okei. Where am I? Professor Fitzgerald. Ihanaa, kun pelaan pimeässä huoneessa, niin tulee tämmönen flashbang-efekti. In this place, you may call me Eve. You shall be witness to a fable
Pay attention. Niin joo, aivan. Ja siis mä oon siellä kirjan sisällä. Eiks tää on niinku se juttu? Koska tämähän on niinku tällaista, että tää on niinku joku kynällä piirretty. Tai niinku näyttää ainakin. The first you will need is a cloak. Okay. Make your way through the town without being seen. Many forms. Avoid each of them at all costs. No, voinko mä esimerkiksi mennä kyykkyyn tai jotain? Okei. Okay. Oho. Aikamoinen tarina. Without being seen. Tästä keskeltä vaan. Ne mua näe. Mut mä mietin, että näkeekö nää niinku sit nää kansalaisetkaan meitä. Kai nää vissiin näkee. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Tosi vaikea ajatus olikin. Ei kai. I see. A staircase straight ahead. Okei. Toi vähän jekutti toi yksi. Se näytti, että se lähtee liikkeelle, mutta se mihinkään mennyt. Okei. Myönnän, hieman pelästyin. Hieman. Mä luulin, että joku näki, mutta jotain. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Mennään se äkkiä sinne. This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. Okei. Vaan mietin, että milloinkohan joku näkee minut. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Ai se näkee noin nopeasti. Okei. Eli niinku tuolla pitää oikeesti hiipiä. Missäkään mä oon? Mikä paikka tää on? I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. Eli tässä kohtaa pitää olla varovainen, kun se joku
But I need to find a way past them. Eihän ne mua näe. Hei. Okei. Täällä on tää iso mörkö tässä. Toi iso mörkö ei kyllä. Ei vain niinku I need to turn back. There's no getting past them that way. Eli siis tonne. That door closed tight. No way back forward, I suppose. Joku ei meidän olisi kannattanut muualle mennäkään kuin vaan eteenpäin. Okei. Now's my chance. Vähäsen yllättynyt, että ne ei nähnyt mua. That's the way forward. No niin. No. Kai sä tiedät. Eikö tätä... Joo. I think I'm invisible. Nyt on kyllä kovaa sitten. Invisibility cloak. Niin, nyt mä pystyn... Joo. Piti varmaan tappaa. They can't see me at all. I can get closer to them. Joo. Saankohan mä nyt niinku itelleen tän invisibility cloakin? Toivottavasti mä en kompastu mihinkään tai pitele mitään ääntä. Mietin nyt, kun olisi joku laktoisi-intoleranssi ja pierasista tommosessa tilanteessa. This is the way forward. Olisi ikävä. Finally free. Now, where are you, Neve? Yrittää kipittää ohi tuolla näkymättömyysviitalla ja sit kuuluu vaan ei enää näkymättömyys auta mihinkään, kun haistaa jo, että missä menee. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, for this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Okei, eli tää on joku kova. Kova sauva. I've never felt such power. Vähän tuli kiviä päähän, mutta onkin tommosia piirroskiviä. Ne ei satu niin paljon.
Parhaiten ne kuolee silleen, että ottaa pyyhikumin käteen. Kumittaa. Aha. Here we go again. Ei nyt mitään koiria ainakaan. Minusta painoin. No ilmeisesti en painakaan. Eli siis mä painan noin nappuja. Okei. Aha. Ei vaan niin, joo. Mä en äskeistä tehnyt kunnolla. Vissiin siitä se puhuu. Röttiä. Aha, täällä taistellaan. Jep, täällä taistellaan. Nyt tuli final boss. Okei, se ei kuollut. Herra jumala, kun sä et edes tee sitä juttua, mitä niinku... Voi vittu se. Hei, kun mä painan sitä nappulaa, niin silloin mä toivon, että se toimii. Ai, okei. Ei tarvi... Ei sitä tarvi painaa. Sä et pysy sen mun jutun perässä. Ei kun se ei pysy ton... Se ei pysy ton jutun perässä. Se ei pysy sen perässä, ymmärtäkää. Mä en ymmärrä, hei. Eli kun mä painan ympyrää tai kolmiota, niin mä painan ympyrää tai kolmiota. Sun pitäis... Kun se peli ei pysy niinku perässä, mitä tapahtuu. Se on vähän se ongelma. Noniin. Aloitetaan uudestaan.
No niin, kato, päästä liikkeelle vaan. Otetaan heti tosta ensimmäiset damaget. Seuraavat. Okei, nyt se on hauskaa, miten se toimii. Okei, meni sanomaan liian aikaiseen. Hei peli, kun sä et tee... Mä ymmärrän, että sä et tee niin... Vittu se... Hei peli, nyt pois tästä. Sä et ilmeisestikään ymmärrä, miten asiat toimii. Ei vittu mitään uusia röllejä tänne. Ja jos tulee uusia mörköjä, niin sit pitäis tulla ne... Jumalauta. Hei, älä halaa mitään puuta. Noniin. No se ei ollut vaikea. Ai lisää väkeä. You can't be fucking kidding me. No mä en tiedä, kun teillä tulee 10 000 tommosta. Koirat nyt ainakin lähtee. Ei ne lähde mihinkään. Ei vittu. Ai helvetti, kun sä et liiku yhtään niinku silleen miten sun pitäisi. Mut mä kuolin. Mä tuun millään selviämään. Mukulikoiriikin tulee niin paljon, että... Ei kuku, en mä pääse niitä karkuun. Voi vittu. Kun sä et anna niitä helvetin hiili-itemeitäkään tähän perkeleen juttuun. Varmaan vittu ihan alusta. Kun tää ei anna mulle mikään näköistä niinku
silleen, että okei, hyvä, sä pääsit tähän asti. Noniin, joo. Nyt kato, pitäis liikkuu jo kovaa vauhtia. Hei, se ei auta, että sä vittu tapitat siinä, kun joku saatanan... Ei tapiteta, nyt ei jäädä istumaan. Kuoles nyt saatana. Päästään sinustakin joskus eroon. Ei jumalauta, kun sä painat vääriä nappuloitakin. Se ei auta. Että... Ei, kun älä nyt jää tapittamaan siihen ainakaan. Noin. Lääkkeitä. Se on hyvä kanssa. Vittuu noin, että sä teet tuon. Hei! Peli! Sun pitää ymmärtää, jos mä painan sitä nappulaa, niin mä painan sitä nappulaa. Mä en tee mitään muuta kuin painan sitä yhtä nappulaa. Okei, sit kato. Kun sä et. Tää peli ei keskity. Tää ei keskity yhtään, mitä mä teen. Ei tää ei keskity mitään. Tää ei keskity mihinkään. Tää ei keskity mihinkään. Hei, miksi sä et keskity mitä mä teen? Tää helvetin vaikea taistella, kun tää ei tottele sun juttuja. Ai jaa, no niinpä tietenkin. Voi perkele, kun sä oot niin vaikea ohjattava. Nyt kato, mennä. Hyvä. Sit kato. Noin. En mä tiedä, onks toi ohjaa jotenkin paskana tai jotain. Se ei niinku tee noita nappuloita. Mä painan niitä, mut... Nothing is happening. Vittu mitä paskaa tääkin on saatana. Häh. Menes nyt, iso poika, saatana. Kun se ei tee niin nopeasti niitä asioita, mitä... Joo, sä tuut siitä, kato sit. Ei jäädä paskatikkuun, Sit otat sen. Teet sille noin. Sit sille tehdään noin. Eiku ai niinku sähän et tee 10 asiaa samaan aikaan. Hei, nyt ihan. Melkein voisi aloittaa alusta. Kun ei tästä ei tunneta. Nyt vaan pitää päästä tästä pois.
Väärä tyyppi. Oisit painannut sit. Oisit... Kun sä et paina sitä, kun mä tuun. Sillä mitä mä haluaisin. Nyt varo. Hyvä. Sä et taas paina niitä nappuloita. Mitäkään sä teit? No on joo. Mutta kun siis... Tää ei ois vaikee, mutta kun se ei tottele noita nappuloita, mitä mä painan. Kun mä painan suojausta, niin se tapittaa siinä kuin paskatikussa. Kato, ei jäädä nyt seisomaan siihen, sä tiedät mitä tapahtuu. Kuole nyt saatana, paskapäistä. Älä tuu halaamaan. Mä en oo halaaja kanssa. Ai jaa, okei, no sieltä tuli semmonen. Taas ei tehnyt mitään. Taas pitäis tehdä ihan muuta kuin mitä se taas teet. Vittu nyt ihan. Sit kato, sun pitäis liikkua taas niin paljon, mutta osaat se liikkua. Hei nyt sä alat vaan painaa niitä nappuloita. Aivan niinku... Sillain mitä mä en edes paina jotain nappuloita ja sit teet sen silti. Kuole sinäkin. Ai niin, nyt tuli nää... Just sitä trollia. Ei kun menen nyt vaan pois siitä. Mikä lyöti toi oli? En ymmärrä saatana taas. Kuolemahan tästä tuli siis. Jännä juttu. Kyllä se niinku se nappula toimii niinku muuten, mut en tiedä. Tässä niinku tapahtuu tälleen, jos taas tietokone tää niinku tää on pleikkari, tämähän niinku, tää ei tottele ihan heti noita nappuloita. Jos taas tietokone tää varmaan tottelis saman tien. Mutta kun toi meikäläisen kone on sen verran huono, että se ei jaksais pyörittää tätä peliä. Älä jää nyt saatana tapittamaan, me ollaan käytetään niin monta kertaa läpi. Varmaan ottaa väärän tyypin. Ei jumalauta, sit sä... Sun pitää ymmärtää, jos mä painan näin ja näin, niin sä teet ne, vähän niinku noin. Mitä hittoa sä osaat tehdä? Väärä hahmo.
Ei kun... No, okei, no toi oli mun virhe. Ja sit sä heität ohi. Älä jää halaamaan sitä. Ai jaa, okei. Sä voit sitten... Mene nyt siitä. Ai jaa. Eiku väärä nappula nyt. Pitää odottaa aina joku hyökkäys. Sitten välillä itekin hyökkäys. Kuoliko se kaveri? Se taisi kuolla se iso mies. Ja ei lääkepulloja, ei tietenkään. Sehän olisi ollutkin liian helppo. Ai, nyt tulee tää paskaosuus. Niinku oikein paskimmista paskaa. Voi jumalauta, kun... Ihanaa, kun jäät niihin puihin kukkumiin. Mitäköhän tossa tapahtuu? Ne teki 2 hyökkäystä samaan aikaan ja toiseen mä pystyn vaan reagoimaan. Se on hauskaa. Ei saatana! Kun mä painoin sitä vitun ympyrää, et sä ymmärrä peli. Sut on ohjelmoitu ymmärtää, niinku siis... No. Ei voi mitään. Siinä oli pari kyllä semmoista virhettä, mitä mä itekin tein. Kun se on, että kun niitä tulee niin helvetin paljon, niin sit niinku sä et oikein tiedä, kehen sun pitää keskittyä. Ja sit kun niitä tulee niitä välillä niitä tuplahyökkäyksiä, että ne hyökkää silleen, että mä pystyn vaan yhden asian keskittymään.
hieno homma, kun et taas tottele niitä nappuloita. Nyt tottelet. Ja nyt oli väärä nappula. Väärä hahmo. Sä et ottaa Stupidifying tolle helvetin röllille. Joo. Nyt kato. Okei, hyvä. Mun on pakko käyttää toi yksi. No kun mä en voi tehdä kahta peräkkäistä liikettä, saatana. Ymmärtä saatana se. En voi tehdä noin montaa liikettä taas. Tän pelin pitäisi ymmärtää se, että yritän olla käyttämättä tätä viimeistä pulloa, kun mä tiedän, että tuon tarviimaan sitä. Liian aikaisin. Toi oli kyllä mun moka. Mä nyt yritän käyttää noin mahdollisimman vähäsen noita putelleja. Mut kun tässä pitäisi osata pelata, mutta se on se ongelma, kun mä en osaa. Se on se helvetin iso ongelma tässä pelissä. Sitten kun se heittää kaikki noin paskimmat tempot. No niin, jäädään taas tähän ihmettelemään. Wow, mitäköhän tapahtuu. Ota siitä vähän sen ekana ja otapas toi vielä. Hyvä. Joo. Kuinkas monta kertaa niitä pitää tehdä? No niin, hyvä homma. Yksi persianreikä kuoli. Tuli toinen persianreikä lisää.
Okei, ei tehdä noin. Se on sulle, toi on sulle vaikea tiedä. Se on vaikea tietää, oppii tommosia. Ihanaa. Se ei muuten anna paljon elämää takaisin. Aika pelottavaa. No, kyllä se ihan tarpeeksi antaa. Antaa tulla vaan. Ei kun aina kun nyt sun parhaat kaverit tulee, niin on lisää. No miksi sä et... Mitä? Okei, hyvä homma kun et tee sitä. Kiitos. Nyt sä teit sen. Ei tehdä noin. Ei vittu kun. Nyt sä teit sen taas. Okei, hyvä. No kun mä aloin lukemaan mitä tossa lukee, päästä paska. Vittuu. Hei, nyt vitu rakki lopetat. Vaikka mä tykkäänkin koirista, mutta koirat sitten hyökkää meikäläistä päin, niin ei oo mukavia. Okei. Oliks se siinä? Huhhuh. Kuinkas monta yritystä? Kuinkas monta yritystä laskitte? Huhhuh, oli taas varmaan joku 10. Hei. Ei nyt yhtään mitään. Niin, ihan siis joo, ekalla meni. Turhaa siis... Mä ite vaan nukahin tähän, mä alkoi väsyttää tässä kesken striimin, niin mä nukahin, niin jotenkin näin, että tää oli tosi vaikea kenttä, mut... Ja, en mä tiedä. Outo. Yhtäkkiä vaan nopea pikku torkaus. Mut olihan tää aika helppo. Ei ollut mitenkään vaikea. This must be for me. Äläs nyt intoile.
Mysterious Stone. Näyttää enemmänkin jotain pienoismallilta pyramidista, mutta... You are far from finished. Pass through the mourner. Ootas nyt. Niin, no se on hyvä tietää. Nothing is what it seems. Completed. Vittu väärä suunta. Mä luulin, että niinku tää on bugannut jotenkin, että se ei avaa niitä portteja mulle. I can't believe she's dead. Joo. Oh, poor Neve. Gone so young. Okei, sen Jammi on kuollut. We won't be the same without her. What's up? Ei musta tuntuu, että me taistellaan tota vitun viikata miestäkin jossain vaiheessa. You found me, but you cannot undo what has been done. Kato, se on feikannut sen kuoleman. Se the on magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Ai vielä jotain. Eiku ei. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Niin, mitä sanoit? Heti unohtaa sille. Ei kai. Tai no siis minä saatan unohtaa, mutta tää pelihahmo ei. Se on aina hauskaa, kun pitää aina pientä taukoa jostain tietystä pelistä ja sit se pelihahmo on silleen, että voi että sinulle tapahtui tätä ja tulata sitten silleen, että joo, niin tapahtui sille. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands, You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Tuleeko tosta Isidoras sitten niinku final bossi? Se on joku semmoinen juttu, että se on jossain mukamas kuolleena jossain katakompeissa. Sitten se on silleen, että minä olen odottanut sinua ja sitten ne antaa semmoinen kunnon myllytyksen meikäläiselle ja sitten mä pelaan sitä 200 tuntia vähintään sitä samaa boss fightia koko ajan. Return to Map Chamber. Niin ne ainakin näissä meikäläisen pelissä tapahtuu melkeinpä aina.
Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed was But you Isadora are so inhaling bad at the painful game, I know. emotions. She was. Mitä? I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Okay. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. The Hallowed Hero. Semmonenkin trofi tuli. Main quest 9/14. Onko se nyt 14 tehtävää? Ei kai. On niitä kyllä enemmän ollut. You can't imagine how so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. No me viimeiset canvasit etitään joku toinen kerta, mutta hei, nyt mä tässä vaiheessa sanon teille hyvät yöt. Ja joo, kiitos vielä niin, kukas se oli, Legacy Domille seuraamisesta. Jos niin toi YouTubekin kiinnostaa, niin löytyy samalla nimellä meikäläinen sieltä. Sinne mä laitan nämä kaikki menneet striimitkin, laitan aina sinne. Ja kyllä sinne tulee ihan normitavaraakin. Ja Discordikin on olemassa, jos kiinnostaa. Sinnekin hypätä. Pääsee välillä pelaamaan meikäläisen kanssa kaikennäköisiä erilaisia pelejä. Mutta joo, hei. Mut joo, hei, kiitos teille ja hyvää yötä kaikille.